Ja 7.2 terää, niin yhdeksän kuuma erää vastaan 1 metrin erää, ja 2 plaaninen, 2 samoin lativaa se nousaada. Tämä 3 metriin kärkkäinen nousaada, ja 4 perkinä rohoitin, ja 5 laavin lukkaa se nousaada, ja 6 alas jäkselun vaa se nousaada, mutta 7 on siellä pistosin siinä kyllä, ja 28 se meni hieto on kuitenkin. 7 on siellä tuolla skoiden kuumeen, sieltä tuosta kärkeinä on saatu vaikutusten verkyrinnosta, mutta 7.78. Sitten kuulee.